Moi taas ja tervetuloa meidän kiitollisuushaasteen 3. päivään. Tämän päivän harjoituksen nimi on kiitollisuuskävely. Ja tämä tehdään päivällä semmoiseen hetkeen, kun sulla on mahdollisuus kävellä 5-10 minuuttia. Tämä on todella tehokas harjoitus, koska semmoinen rytminen kävely, se rauhoittaa jälleen kerran meidän hermostoa kehon kautta. Ja kun tähän liittää kiitollisuuden ihan vain sanan, niin mantelitumake, se on semmoinen osa meidän aivoissa, joka reagoi huoliin ja uhkiin, niin se hiljenee, mikä on ihana asia. Ja ohjeet, lähdet liikkeelle luonnollisesti, eli kävelet, ja viet huomion sun askelten rytmiin. Ja niiden rytmissä yksinkertaisesti sanot mielessäsi kiitos, kiitos, kiitos. Ei kohdetta, et mieti, mistä olet kiitollinen, kunhan vain sanot kiitos. Ja jos ajatukset lähtee harhailemaan, niin sit palaat taas siihen askelten rytmiin. Ja jatkat tätä 5-10 minuuttia. Tässä harjoituksessa vaikutus siis kulkee ensin kehon kautta, ei ajattelun kautta, ja kohde on hermosta. Kevyt liike ja kiitollisuus on loistava yhdistelmä, joka toimii. Tiivistelmä. Kävele, vie huomio askelten rytmiin ja sano kiitos. Kiitos siinä askelten rytmissä, eikä analysointia. Ihanaa kiitollisuuspäivää sulle. Iso kiitos kun olet ja huomiseen.